Hilirimpsis. Joo, tuossa ajattelin näyttää tämmösen pienen extempore-projektin, minkä tuossa väsäsin. Tein tämmösen tasapainopilikin. Tämä on missä se nyt näkyy vaikkapa? Näkyykö se tuossa? Tämä on kuparia. Ja tuo on tämmönen vähän eksoottisen muotoinen. Tämä on vähän tämmönen minun oma kehittelemä prototyyppi nyt. Ja tämä on kuparista. Tämä nyt on tehty mesinkiä, piti tietysti olla, mutta en nyt sitä löytänyt tuosta tähän hattuun. Mutta kun kuparia sattuu olemaan, niin tein siitä. Eli siinä on 08 pianolangasta vien tästä tuommoinen koukku, joka jatkuu tänne mahaa puolelle mahaa koukuksi. Ja sama koukku jatkuu vielä sitten tänne taakse peräkoukuksi. Ja tinnoamalla tein tämän mahan aluksen sitten kokonaan ja kaikkien taiteen sijaintojen vastaisesti niin pistin tuonne pyrstöön vielä. Laitoin tämmöisen punaisen törsöpyrstön tänne. Ja tuo sankko nyt on sitä varten, että minä ajattelin kokeilla, että kun en vielä tiedä, että miten tämä toimii, että onko tämä yhtään siis siihen suuntaankaan kuin mitä minä olen ajatellut. On tämmöisessä pilikkivavassa tämä nyt kiinni, totta kai. Ja tuonnepa se nyt on sitten lumpsahtamassa. Vähän enemmän sigmaa. Sinne se meni. Ainakin pohjaamaan. Se on ainakin niinku siinä on onnistuttu, että ainakin se uppo. Mitäs sitten, jos tämän puottaa ihan vapaasti? Uppo edelleen. Mutta nyt sitten, mikä on tämä homman juju. Niin katsotaan, että miten tämä rupeaa toimimaan. Otan tämä kuvauskaluston tästä nyt irti ja tekee tuohon vähän lähemmäksi. Eli kun se nostaa tieltä, niin huomataan, että se on, näkyisikö se jossain, tuossa. Eli se on jonkun verran persepainoinen, varsinkin nyt kun se on märkä tuo pyrstö, mutta se on pikkusen takapainoinen. Mä tein sen ihan tarkoituksella. Halusin sillä hakkea tietynlaisia jutskia. Ja katsotaanpa nyt lähettää ihan nyhtämään tätä vaan ylöspäin. Joo. Sehän vallan mukavasti pelittää. Joo, tästä tuli just semmonen, hyvin pitkälti semmonen, kun minä sitä ajattelin. Eikä ole lähestulukkoonkaan niin painava kuin mitä monet noista valurunkosista tasapainopilikkeistä. Ja vähän vaan pikkunen tämmönen ämpäri tämmöiselle, kun tämä näkyy. Haluan vaan pompata aika rajusti tuonne sivulle. On kyllä vähän ikävästi tuo valo tuossa tiellä. Mennäpäs tuonne vähän sivulle. No nyt se ei häirihi niin pahasti. Noin.
oli niinku tarkoituksena mulla oli se, että nyt kun tämä puottaa alas, niin sen pitäisi puota vähän niinku kivi suoraan. Noin. Että se ei lähde tekemään alaspäin mennessä tuota sivuliikettä. Eli tällä saavutetaan sitten se, että kun monesti kun tuommoinen tasurin se lähtee tälle viemään sivulle heti kun se laskoo, niin sitten kun sitä ottaa löysät pois, niin se onkin sillä kilometrin päässä sitä pilkkireijästä ja sitä pitää sitä syvyyttä sitten tsekata monen kertaan. Mutta tämä jyrähtää pohjaan siihen paikalle, mistä se lasketaan hyvin pitkälti. Ja sitten kun sitä lähdetään siellä sitten tempomaan, niin se lähtee liikkeelle vasta siellä. Ja koko ajan pysyy tuo vakio syvyys. Niin, nyt tässä on huomattava se, että minä en tällä vavalla tiedä minnekään suuntaan mitään liikettä, että se nyhän ihan vaan suoraan ylöspäin, eli tuolla tavalla se luontaisesti pelloo tämä. Tämä vehje. Joo, tästä tuli ihan ok juttu. Otetaanpa se tuohon lähikuviin vähän niinku uudestaan, jos se nyt sattuisi näkymään. Eli tässä mulla on tuota. Ei se nyt tietenkään näy tässä. Ottakin ihan pikkusen. Tässä mulla on tuota. Tuommoinen perhokoukku. Eli siihen tullut on nyt sitten, mulla ei ole koukkua tässä alalla, kun mulla ei ollut tuossa varastossa nyt yhtä semmoista, mutta semmoinen olisi tulossa tuommoinen värikoukku, kolmihuorainen värikoukku ja mielellään vähän pitemmällä varrella. Niin semmoinen siihen tullut sitten. Ja tämä on mallinen, tämä on. Tämä on kaareva vähän sen nuinikkäästi ja se on kovera. Miten sitä nyt sanotaan? Vähän joka suuntaan. Ja tuosta on läpi tosiaan tuo runkolanka. Ja tinnoomalla on täyttänyt tämän alaosaston tältä kokonaan. Ja samalla sitten on tinannut tämän runkolangan kiinteästi kiinnittynyt kuparirunkoon. Tämä on vähän omituisen näköinen. Tämä ei muistuta oikeastaan tavallista tasapainopilikkiä, mutta minä veikkaan, että tämä toimii kyllä ihan yhtä hyvin. Kehittelin vähän tämmöisen innovaation tässä joutessani. Ja tämä onnistui siinä mielessä hyvin, että tosiaan tämä ei lähde sivulle, kun sen puottaa. Että se jätkähtää tuonne ihan siihen, mihinkä se puottaa noin. Ja sitten vasta se lähtee liikenteeseen, kun sitä sillä laittaa nykiä. Noin. Tämmönen koeajo oli nyt tämä. Kyllä sen luulisi jonkun verran ärsyttävän Misteri Ahvettia tuolla järvessä tämmönen. Tämmönen oikein iso ahven, niin en minä tiedä, kyllä tuohon mahakoukkuun vähän pienempikin ahve yleensä ottaa. Niin ja toinen mikä tässä oli niinku tärkeä syy, niin tämä on tuota. Tämä on kooltaan pikkusen pienempi. Kuin esimerkiksi nuo vaikkapa nyt Nils Masterin tasurit. Onhan niitäkin tietysti pieniä, mutta tämä on tämmönen vähän. Ja tästä puuttuu etukoukku kokonaan. Eli tämä on vähän niinku tuommoisen mosaari ja tasapainopilikin hybridi. Näin se uipi. Hyvinkin pienestä nykäisystä niin hyökkää aina tulee eteenpäin.
ja sitten kääntyy tulle. Tätä minä kokeilen kyllä, kunhan lähden tuohon pilikille. Kunhan jäät vähän niinku parannut, että pääsee rannasta jäälle. Mutta ei tällä kertoo tämän kummempata. Siinä on päivän sankaria. Vähähän se tämmönen karun näköinen on. Itellekin turta tekemään mitään semmoista hienoa, mutta kyllä minä luulen, että sen pitäisi olla ihan toimiva peli. Näin. Pannaanpa se tuonne totuttelemaan veessä olemista. Blump. Ei muuta kuin näihin pilkkimäisiin tunnelmiin. Morjens.